poliisista päivää. Ja kaikille hyvää huomenta, päivää, iltaa ja yötä, missä lietkin. Vaikka syksy on jo pitkällä ja mopokausi lähenee jo loppua, niin me olemme täällä Lounais-Suomen poliisilaitoksella aloittaneet tämmöisen uuden tehokampanjan tämmöisten niin sanottujen vandaalimopojen kiinni saamiseksi. Ja vandaalimopot on niitä valitettavia mopoilijoita, jotka pilaa muiden kunniallisten mopoilijoiden maineen. Ja vandaalimopot on myös niitä, jotka aiheuttaa toistuvasti hätäkeskukseen lukuisia soittoja ja niitä, jos me poliisit saadaan viikoittain yhteydenottoa huolestuneelta kansalaisilta. Ja liikenneterroristit laitetaan nyt sitten kuriin uudella siviilipartiointikampanjallamme. Poliisin taktiset menetelmät on salaspidettävä tietoa, mutta nyt me tehdään poikkeus. Kerromme taktiikan ja uuden toimintamallin koko kansalle. Eli me ajetaan esimerkiksi tämmöisellä siviiliautolla, missä me nyt istutaan, ja seurataan mopoilijoita kotiosoitteeseen tai vaikka huoltoaseman tai nuokkarin pihalle. Me suoritetaan ne paperityöt sitten siellä kahvilan pöydässä tai kotosalla isä ja äidin kanssa me tullaan näille taajamiin niin yhdellä partiolla välillä tullaan useammalla partiolla. Vinkikset, nyt sulla on aika laittaa se mopo kuntoon, käyttää se rahasumma näin syksyllä renkaisiin ja mopon turvallisuusvälineiden kunnostamiseen. Meillä ei ole tarkoitus rangaista nuorta, vaan kyllä tässä tarkoitus on se, että se nuori säilyy hengissä, terveenä ja sit nuorista tulee yhteiskunnan semmoinen kunniallinen veronmaksaja. Ei kun tsemppiä.